Lippu laskee Viipurinlinnan tornista. Viipuri oli vielä vuonna 1944 Suomen kansan taisteluiden eräs tärkeimpiä symboleita. Sotilaiden äänet kertovat, kuinka Suomen lippu laskee Viipurinlinnan tornista kesäkuun 20. päivänä 1944 kello 16.30 ja 17 välillä. Tuohon hetkeen ja lipun laskuun päättyykin sarjamme. Kertojat ovat vieneet meidät yli 20 vuoden takaisiin tapahtumiin sellaisina kuin he ovat ne kokeneet. Ja vaikka sotilaiden äänet ovat kertoneet meille sodasta, ihmiskunnan erään onnettomuuden tilasta, emme ole kuulleet näissä äänissä tuon onnettomuuden ihannoivaa tai hyväksyvää sävyä. Päinvastoin, äänet ovat kertoneet meille kärsimyksestä ja surusta, jonka ohessa mikäli pienikin tilaisuus sille tarjoutui, herähti esiin kansanmiehen hiljainen huumori. Sotilaiden äänissä olemme kuulleet Suomen kansan äänen. Iltapäivänä oli jo kulunut noin jonkun verran, kun konekiväärikomppania lähetti sotamies Antiniemi lähetti tehtävältä, koska yhteydet jatkuvasti katkesivat aina puhelinyhteydet. Se oli siis lähetti yhteyksien varassa noin suurin piirtein. Hän toi tiedon, että linjasta miehiä on nyt irtaantunut jatkuvasti, että siellä on siis jopa noi ryhmittäjä joukkuetta ja lähtenyt miehiä pois. Ja kun tämä komentopaikka oli sellaisen aukean laidassa, tämän Karjalan tien varressa, jossa on naisten sairaala, ikkunasta näkyi sieltä alakerran ikkunan vastapäätä, ja hän osoitti vielä meille, samaten kuin tässä oli nämä komentaja Beckman, niin sormellaan, kun miehiä meni, ja niitä oli ainakin minun muistakseni siinä ehkä kymmenkunta juoksussa niin kuin linjasta poispäin. Minut lähetettiin siihen aikaan justi ottamaan yhteyttä, oliko jääkärijoukkue valmiina siellä niin kuin tilannetta seuraamaan. Ja minä pisteydyn tämän talon toisessa päässä olevassa kellarihuoneistossa, jossa totesin, että jääkärijoukkue, ja tulin ilmoitin tämän luutnantti Lehtiselle, että kyllä, jääkärit ovat siellä missä ne pitääkin olla. Ja siinä tilanteessa minä näin aivan noin, ja selvästi olen jälkeenpäin ajatellut, että meidän komenta oli niin kuin menettänyt jollain tavalla otteen tilanteeseen. Ja hän antoi suoranaisen käskyn siitä, että viedä tieto näitä lähettien välityksellä komppanioihin, että irtaantuminen pitää tapahtua. Tapahtuiko tämä kirjallisesti? Ei, tämä tapahtuu suullisesti, tämä ilmoitus. Ja minulle annettiin tehtäväksi silloin luutnantti Lehtisen toimesta viedä AJP:lle tieto, ja täällähän oli silloin tämä kersantti Niemelä, muistaakseni vanhimpana, kun taas tälle sotamies Marttuselle muistaakseni annettiin tieto viedä tähän esikunnan muille osastoille tieto tästä irtaantumisesta. Samaten kuin minulla annettiin myöskin tehtävä, että kun minä olen tämän tehtävän suorittanut, minun pitää palata linnan sillalle sitten ja odottaa siinä ja ottaa yhteyttä tähän. No, tehän taisitte olla selvillä majori Kirman yhteyksistä Kemppiin. Kyllä, koska ne meni justiin meidän kautta, siis prikaatin komentajalle, niin puhelut. Muistan sen, joka oli viimeinen puhelu, mitä meidän keskuksesta on vitsinkin, Kirmankin viimeinen soitto sittenkin, mistä sä voi soittaa, koska meidän kautta meni hänen komentopaikastaan. Kun hän pyysi Kempiltä lupaa, siis selvästi Kempiltä, että jos hän saa vetääntyä, että vaikuttaa siltä, että sieltä on lähtenyt jo miehiä toiset, että sanoi ihan näillä sanoilla, että minäkään viittisi koko miesporukkaa niitä nyt tapattaa, että noin, jos saisi, mutta prikaatin komentaja ei suostunut, että ja missään nimessä ei vetäännytä, vaan otetaan kaikki vapaana olevat miehet ja ryssään ajettava takaisin. Että siitä ei saa tulla kysymykseenkään. Että Kirma siihen rauhallisella tyypillään, semmoisena isännän erimattinaisen tyypillään sanoi, että no hän yrittää parhaansa, mutta epäilee. No,
Kemppi tiedusteli, että onko sieltä todella lähtenyt ketään, että koita ottaa selvää. Ja siinä tietysti lähettiupseeri tämän muutenkin kanssa katteli tilannetta ja sanoi, että kyllä sieltä miehiä juoksee pois, mitä tähänkin näkyy. Niin kuin vasemmalta jostakin sieltä Maaskolan tai sinne rautatien suuntaan päin. Tämä porukka oli enempi siinä Patterimäen. Ja hetken siinä keskustelivat, niin sanoi, että lopulta, että nyt on ryssä komentopaikassani. Ja siihen se puhelu katkesi sitten. Ja sen enempi ei. Ja minäkin ilmoitin, kun siinä keskuksessa kuuntelin sitä, niin meidän joukkueen johtajalle, että pataljoonan komentaja sanoi, että ryssä on justiin tulossa sinne, että lähdetäänkö me vetääntyyn tästä. Hän alkoi koittaa yhteyttä, että ei saa mennä minnekään vielä. Mä vielä sanoin hänelle, että sieltä ei vastata kuin venäjäksi, jos sieltä vastataan, mutta se ei sieltä mitään vastattu, kun hän aikansa koitti hälyytellä. Lähdettiin ulos ja hän nappasi polkupyörästä, että nyt saadaan mennä, kun ei mitään näkynyt. Miestä juoksi sinne sun tänne joka puolelle siinä ja näki Viipuri aika vähän tunne, niin muistan niitä katuja, mitä siitä lähdettiin tulemaan, että minäkin pikkusen nuorempana urheillutkin ja ne mä tiedän, kaikki pojat hävyivät, että mulla oli valtava reppu sellässä, siellä oli peitehuopa ja sitä voita ja tupakkaa ja kaikkia, mitä oli saatu, niin lähdin koittamaan, no kun ei vielä pärjännyt alkuunkaan. Kivääri kädessä, kypärä päässä. Minä se reppu vie, kuinka se tuli niin huonosti selkään, niin siinä juostessa mä hellittelin hihnoja sinne se keikatti. Ja niin kuin kivääri ja tämä kypärä päähän. Se jäi hyvin mieleen, kun mä juoksin, niin mä osun siihen punaisen lähteen torille. Sen muistan, kun joskus siellä noin vähemmän siis sota-aikana, en muullosti koskaan, että en muista punaisen lähteen torin, niin juoksin siihen, niin sitten se jo tulitti sieltä aseman suunnalta jostakin. Eikö se höyki vaan yhtään missä? Se oli niin paljon pitkällä, että se ampui siihen seineen. Ja mä pääsin siinä se tuomiokirkon rauniokko, siinä oli, ja sitten alkaa se puisto, mikä se on Torkkelin puisto. Siinä oli joku sankarihauta meidän, oliko se joku tain talvisodan tai niitä. Ja sitten se jollakin suorasuuntauksella se tossautti siihen, niin mä muistan, että mä tulin noin mieleen, että tossahan noita lepää toisiakin, niin heitän nyt hetkeksi pitkäkseni siihen ja taas ylös. Ja niin, ne tuli tämä lehdekrappi siellä tänne linnansiltaan kohtaan tavoitti. Kyllä siinä oli kerran sitten mielessä jo tommoinen, että nyt taisi olla niin, että tänne jää, mutta sitten kun alkoi pääsee linnankarulle ja sinne, niin sitten taisi alkoi uskoa, että kyllä tämän kerran vielä selviää. Olitteko te yksin tämän Viipurin läpi menossa vai oliko teitä useampi kyllä, yhdessä? Kyllä siinä juoksi, mutta se esimerkiksi viesti, joka mä en tiedä minne ne pojat joutui, niin että niitä en nähnyt. Niitä en nähnyt ennen kuin oltiin täällä Kivisillasta tultu yli. Joitain juoksi tai vähän eri suuntaan. No, ja silta oli ehjänä vielä se niin sanottu linnan, eli Turun sillas, miksikä toiset sitä sanoo. Siinä oli joku toi pioneeri luutnantti ja aliupseeri, oikeastaan kersantti tai alikersantti ja sitten pari pioneerimiestä laitteli kovasti, niin minä sanoin, että älkää hitossa laskeko vaan vielä sitä ilmaa, että tulee sieltä, että minä viimeinen olen, että kyllä sieltä toisiakin tulee. Ja minä sitten koin pitkälle siihen, mitä se on likolampea tai mitä, kun sitä juostaan tänne Rorvaliin päin päässyt, kun kuului töyssäys, että se meni. Te ette nähnyt enää tätä siltaa silloin? En minä taakse katsonut koneita, siinä oli ilmassa yksi lentäjäkin putos. Sitäkään, että olikohan se omia, mutta minä luulin, että se oli vihollisen koneita se, joka siinä oli, ne oli ampunut jostain vielä, se putosi siinä justiin sillan niin kuin tälle puolen, tänne, mitäs puolta se nyt, tämä on Likolampea, tai tänne Sorvalin puolelle päin, se ukko siinä laskuvarjon kanssa. No oliko täällä sillankorvassa ketään estelemässä eteenpäin menoa? Ei siinä linnan sillalla, silloin kun mä tulin, niin ei siinä ollut yhtään muuta kuin nämä pioneerit. Ja se kun rautatiesiltä tulee sieltä, josta tekin oli tietysti aikaisemmin, mutta se oli kuitenkin niin paljon kunnossa, kun ajettiinhan sinne jo aikanaan junalla, niin se palo siellä, että siinä oli joku granu tai oliko hänen joku sytyttänyt osittain, että semmoinen pieni ja se suurempi, mutta kuitenkin, että ne ehkä koittivat joku mennyt niin kuin paneen tuleen, että saa sen pois, ettei pääse sitä kautta tuleen ruskiin. Henkilökohtaisesti muistan, kun yhteys prikaatin esikunnasta toiseen pataljoonaan, majori Beckmanin pataljoonaan, joka muistaakseni puolusti Ristimäen seutua
yhteys katkesi ja minä sain tiedusteluupseerina henkilökohtaisesti tehtäväksi mennä ottamaan yhteyttä tähän majuri Beckmanin pataljoonaan. Ja millä tavalla tässä kävi? Otin esikunnan jääkärijoukkueesta muutaman miehen mukaan ja läksin tänne Ristimäen suuntaan. Tiesin pataljoonan esikunnan paikan, koska olin siellä aikaisemminkin käynyt, mutta jo matkalla, ehkä noin puolessa välissä prikaatin esikunnasta tämän pataljoonan asemiin, vastaani tuli tiellä ja tien reunoilla yksinäisiä miehiä, joilta kyselin, ketä he ovat, ja he sanovat olevansa toisen pataljoonan miehiä, ja pataljoona on saanut käsky vetäytyä pois. Jatkoin kuitenkin matkaa eteenpäin, mutta vastaani ilmestyikin vihollisen panssareita. Ja tämän toisen pataljoonan komentaja majuri Beckmania te ette tavannut? En tavannut. En päässyt enää pataljoonan komentopaikalle saakka. Ja teidän oli mentävä sitten takaisin? No minä käännyin takaisin ja tehtävä siinä mielessä jäi suorittamatta ja kiertoteitse saavuin tykistökeskityksessä ja ilmapommituksessa jälleen Punaisen Lähteen torin laitaan ja prikaatin esikuntaan tänne pankintalon kellariin. Esikunta oli kuitenkin jo lähtenyt, paikalla ei ollut ketään. Nousin sieltä kellarikerroksesta tuollaisia rautakierreportaita myöten pankin liikehuoneistoon ja sieltä tapasin Evesti Kempin yksinään. Ja te ilmoittauduitte sitten hänelle? Niin, ilmoittauduin komentajalle niin kuin sotilaallisesti ja virallisesti niin kuin asiaa kuuluu ja kerroin tehtävästäni, että en pystynyt sitä suorittamaan. Niin Evesti Kemppi sanoi minulle, että minä en ole enää mikään komentaja. Minulla on jo prikaat ja esikuntakin on lähtenyt. Ja mitä te siihen sanoitte? Minä mietin asiaa ja ehdotin komentajalle, että parasta se on meidänkin nyt lähteä, koska vihollisen panssarit olivat ajaneet jo Punaisen Lähteen torin toiseen laitaan ja ampuivat sieltä muun muassa pankin talon seiniä pikatykeillään ja konekivääreillä. Mutta Evesti Kemppi ei ollut suostuvainen lähtemään. Kuitenkin vihdoin viimein hän sanoi, että no sitten lähdetään, kun hän saisi oman salkkunsa mukaan, missä on hänen silmälasit ja jotakin tärkeitä papereita, mutta se jäi sinne alas kellariin. Läksin hakemaan tätä salkkua ja löysinkin sen siitä osasta, missä oli komentajan komentopaikka. Samassa komentajan pöydällä oleva kenttäpuhelin soi. Vaistomaisesti vastasin tähän puhelimeenkin, mutta sieltä kuului jo naapurin kielistä polotusta. Linjat olivat jo yhdistetyt uudella tavalla. Kyllä. Ja te veitte sitten tällaiset tiedot ylös Evesti Kempille. Kyllä, tulin tämän hänen mustan salkkunsa kanssa jälleen ylös pankin huoneistoon ja läksin ovesta ulos, mutta nämä panssarit ampuivat jo pitkin tätä katua, mikä katu se nyt mahtoi ollakaan sitä pääkatua. Ja näitä sivukatuja kierrellen saavuimme Salakkalahden rantaan ja sitä tietä pitkin suunnistimme kohti linnan siltaa. Onko tältä matkalta ne Viipurin läpi jäänyt joitakin yksityiskohtia mieleen? Niin, se meidän tulo komentajan kanssa sinne linnan sillalla oli sikäli näin jälkeenpäin ajatellen humoristista, koska Evesti Kemppi jo tuollaisena keski-ikäisenä vanhahkona miehenä ei ollut niin erikoisen vikkelä juoksemaan, mutta minä melko nuorena miehenä vielä juostaan hilppasin edellä ja tulimme pitkät matkat aivan käsi kädessä minä edellä ja
kävesti Kemppi perässä. Eräästä porttikäytävästä, ehkä puolessa välissä linnan siltaa, että Punaisenlähteen toria, todennäköisesti edes meidän prikaatiin kuuluva jalkaan haavoittunut mies pysäytti meidät ja kysyi, että herra eversti, missä on seuraavat puolustuslinjat, niin komentaja vastasi, että Torniojoella, painukaa suoraan Torniojoelle. Laskeeko hän leikkiä? Niin, se oli ehkä leikkiä tai hän oli kerta kaikkiaan niin murtunut mies, että hänestä oli kaikki aivan yhden tekevää, tapahtui mitä tahansa. Tämä haavoittunut mies oli ainoa mies, minkä me tapasimme matkalla Linnansillalle, mutta sitten heti Linnansillan päähän päästyämme, niin siihen ilmestyi muutamia meikäläisiä Viipurista pois pyrkiviä miehiä, muun muassa eräs muistaakseni 4. pataljoonan joukkuejohtaja Vänrikki Mäkinen. Jatkoitteko sitten eversti Kempin kanssa matkaa edelleen? Me pysähdyimme tähän Linnansillan päähän ja siihen pysähtyi myöskin tämä Vänrikki Mäkinen ja eräs hänen miehensä. Ja silloin eversti Kemppi huomasi Linnan tornissa liehuvan Suomen lipun ja hän sanoi, että tuo lippu otetaan kyllä mukaan. Ja kuka sen sieltä otti? No niin, me neljään mieheen jatkoimme matkaa siihen Linnan porttikäytävän kohdalle. Eversti Kemppi jatkoi tästä yksinään eteenpäin yli sillan. Me läksimme Vänrikki Mäkisen ja hänen mukanaan olleen miehen kanssa noutamaan lippua Linnan tornista. Menittekö kaikki sinne ylös? Me saavuimme siihen Linnan tornin juurelle ja tämä Vänrikki Mäkisen lähetti kysyi minulta, että tässäkö on komentopaikka. Minä sitten, joo, tässä se on, että odottelin tässä vaan. Ja tämä Vänrikki Mäkisen kanssa menimme Linnaan sisälle. No, siellä ei ollut ketään. Ei, siellä ei ollut ketään ja tämä Vänrikki Mäkinen kiipesi edellä ja Linnan torniin saakka. Minä jäin johonkin portaalle siihen alemmaksi katselemaan Linnan tornin aukoista Viipuriin päin. Muistatteko, miltä Viipuri näytti siitä kulmasta? Tulipalojahan oli jo aika paljon ja savua ja huomioi juuri sen, että oli kova, edelleenkin ilmapommitus oli päällä ja tykistökeskitys jatkuu. Näkyykö vihollisen panssareita? En nähnyt. Vihollisen panssarit eivät olleet ehtineet varmaankaan vielä sinne Linnansillan päähän saakka, mutta rautatieaseman suunnasta joko panssarit tai suorasuuntaustykit ampuivat Linnankin suuntaan ja Linnan tornin muureissa räjähteli joku ammus. Mitä mieltä te olitte tuosta tehtävästänne hakea lippua pois tornista? No, silloin ehkä tuollainen pelastumisen ja pakenemisen mielialahan tietysti oli vallalla, mutta se yksinomaan jo se lipun näkeminen, niin se antoi sellaisen tunteen, että kävi miten tahansa, niin kyllä se pois täytyy mukaan saada. Oliko teillä semmoinen tunne, että tässä on koko isänmaan kohtalo vaakalaudalla? Oli ehdottomasti. No, te luovutitte sitten lipun eversti Kempille. Kyllä. Kun Vänrikki Mäkinen saapui tornista ja juoksimme Linnan pihalta jälleen sinne Linnan sillalle. Tämä odottamaan jäänyt mies oli jo häipynyt sillä aikaa. Tulimme sillan yli ja sillan toisessa päässä olivat pioneerit jo odottamassa räjäytyskäskyä tai siis räjäytystehtävää. Ja siinä oli joku pioneeri ja huusi meillekin, että hyvä oli, että kerkisit, että kohta räjähtää. Ja jatkoitteko eversti Kempin kanssa yhdessä? Eversti
Evästi Kemppi lähti yli sillan jo silloin, kun me menimme sinne linnaan. Että sen jälkeen minä en Evästi Kemppiä nähnyt, kun vasta siinä tilaisuudessa vuorokauden tai kahden kuluttua, kun hän hyvästeli prikaatin esikunnan. Ja sitten siinä vaiheessa vasta minulle rupesi selvimään, missä tilanteessa me olimme. Valle sieltä korkealta kukkulalta ensimmäiseksi minä kuulin takaani, tykistö, konepistooli, kiväärtulta. Ja silloin minä ajattelin, että nythän me olemme motissa ja samanaikaisesti näin myöskin linnan tornissa olevan lipun jo olevan alaa. Siitä minä päättelin, että nyt eivät asiat ole oikein. Ja sitten minä en uskaltanut sanoa pojille, kuinka vakavassa tilanteessa me olimme. Sillä tämähän olisi, jos minä olisin sen niin sanonut, niin meidän toiminta ja taisteluhalu olisi ehdottomasti tästä vähentynyt. Ryhmän johtajille sanoin, että kuiskasin hiljaa, että koittakaa pitää mieliala rauhallisena, että ehkä me jotenkin täältä selvitään. No, me otettiin siitä irki aivan häiritsemättä mitään, ei sitä vihollinen meidän kohdaltamme ei tullut. Se sai meillä sellaisen tuliiskon siitä, että eihän suinkaan ne meidän kohdaltamme rynnämme, kun ne pääsivät sieltä meistä vasemmalta aivan vapaasti tulemaan. He luultavasti siirtyvät sinne. Me lähdettiin tulemaan takaisin sitä katua kävellen rauhallisesti, koska kerran meidän kohdalla ei ollut mitään. Ja me tulimme sitten, minä en tuntenut Viipurin kaupunkia, minä en ollut kun kerran aikaisemmin siellä ollut, että minä en missä katuistakaan mistä. Me luonnollisesti lähdettiin linnan siltaa kohti ja sitä suuntaa suora katulaskijalle sieltä. Ja siinä sitten poikia rohkaisin, että kellä on mitään liian painavaa tai muuta, että hetkää nyt se pois tai jotain sellaista, että ehkä me tästä selvitään. Yksi mies minulta jäi siellä Patterinmäellä. Minä sanon ryhmänjohtaja, että pitäkää huoli, että ryhmät pysyy koossa. Mutta tämä mies hävisi sinne johonkin ja hänkin sitten tuli vankien vaihdossa takaisin. Me tulimme tuomiokirkko aukealle. Siinä on sellainen tori. Siinä sattuu sitten sellainen tilanne, että voi sanoa, että me petettiin venäläisiä. Me yhtäkkiä katun kulmasta, kun tulee siis korttelista, törmää kadulle. Rivisti oli seuraava kadulla. Siis minä en näistä katuja voi nimitellä, mutta kyllähän enkä tunnekaan. Mutta seuraava, siis korkeintaan se 50 metriä oli meillä ja vihollisrivistön. Ja sitä voi sanoa rivistön, koska siinä oli hyökkäysvainu ja sen perässä ainakin 2-3 joukkuetta miehiä marssi rivistössä. Ei missään taistelutilanteissa enää. Nämä olivat jo miehitysjoukkoja, jotka menivät sinä turvasivat niitä hyökkäysvaunoja. Ja siinä, kun me tulimme, tyrmäsi, ja se oli minulle hyvin yllättävää, että mitä tehdä. Ensimmäiseksi pieni pysäys siinä, katsottiin silmästä silmää, myöskin siellä rivistössä pysähdyttiin ja katsottiin meitä. Ne luulivat tietysti meidän heikäläisiksi. Savuhan oli ja taistelutoiminta oli. Ja minä erittäin ankaralla kielellä sanoin, että kukaan ei saa juosta. Siis me pysyttiin kasassa. Me tavattiin tässä sitten majuri Kirma. Ja hän siinä yhtäkkiä ilmestyi siihen, levittää käteensä ja sanoi, että hyvät pojat, älkää mene mihkään. Minulla on vielä 2 joukkoa, vai sanooko hän perin siellä niin 2 joukkoa asemissa, että minä koitan saada heitä apua, että pysäytetään tässä nämä venäläiset. Minä sanoin, että herra majuri, eihän me voida tässä mitään pysäyttää, että nuohan ovat venäläisiä. Ja majuri vilkasi sinne, ravisti päätään. Minä sanoin, että herra majuri katsoo, tässä on kiikari. Ja annon kiikarin hänen silmilleen ja hän katsoi. Ja ei mitään virkkanut, ravisti päätään ja meni jotenkin ymmälle. Ja me matka oli vain se, siis yksi kortteli välikorkeinta 50 metriä. Ja niin, minäkin vähän siinä sitten ajattelin, että kai tämä majuri nyt jotain siinä
kykenisi meidänkin osalta tilannetta selvittämään, mutta huomasin, hän kiersi siinä erään pihaan ja tavallaan niin kuin hukkasi aikaa. Vihollinen ei meitä mitenkään häirinyt. Siinä tuijotettiin vaan silmästä silmään aivan lähellä. He olettivat ilman muuta, että me myös olemme venäläisiä. Ja tässä vaiheessa sitten minä sanon majori Kirmalle, että minä olen suunnitelma, että me lähdetään Pappilanniemen kautta sieltä, että ei me missään tapauksessa me emme pääse enää Linnansillan kautta. Ja niin majori ei vastannut enää tähän mitään, ei hän kovasti vastustellutkaan minua. Minä vaan sanoin, että nyt minä lähden miehineni. Ja myöskin majori Kirman lähettiä, ketä hänellä oli mukanaan, ehkä miehiäkin, muutamia liittyy sitten minun joukkoon mukaan. He kuuntelivat tämän keskustelun ja ajattelivat, että jos minulla on jonkinlainen suunnitelma pelastautua. No niin, me teimme jyrkän käännöksen itää, siis Pappilan niemeä kohti. Ja siinä me joudumme menemään sellaisen, tuomiokirkko aukea on, siinä on aivan hyvä näkyvyys, ja he olivat toisella puolella aukea ja me toisella puolella. Ja siinä oli niin vaikea tilanne. Kiirettä olisi tarvinnut pitää, juoksuksi pistää, jonka minä ankarasti kielsin. Kukaan ei saa juosta. Muun muassa eräs meidän pojista leijo katulle siihen jalkakäytölle konepistoolin ja eräs pikakivääri, että äkkiä ylös, että ei aina aukausta kanammuta. Ja pojat totteli tietenkin ja me lähdettiin menemään tätä Havin suuntaa, siis Pappilanniemen suuntaan. Ja aina taakse villikuilen ja seuraten, koska rupeaa tulemaan luotieperää. Eräs korkea upseeri lähti valkealla ratsulla tulemaan, ajoi noin 50 metriä laukkaa. Ja minulla oli jo liipasin valmiina, varmistin pois, että lasketaan aivan viereen ja sitten huomiota herättämättä tämä tipautetaan. Mutta tämä kääntyikin ympäri, eikä tullut. Ja niin me saatiin mennä noin 200 metriä, kunnes maasto alkoi hieman laskea Havin suuntaan. Me ensin käveltiin siis katuviertä, sitä jalkakäytävää, reippaasti kovaa, ei kukaan juossut. Tällä nimittäin petimme venäläiset, he luulivat, että me olemme heikäläisiä, jotka menevät siihen suuntaan. Mutta sitten kun me pääsimme, sen verran maasto laski, me kumarruimme ja kykkysillä yritimme, sitten kyllä arvaa jokainen, että juoksukelpas, kun me päästiin siitä pois, heidän näkyyhteys. Minä sanoin, että nyt juostaan ja me on aika reipasta joukkoa. Ja niin me juostiin satamaa kohti ja koko ajan silmät hakee veneitä tai mahdollisia pelastautumismahdollisuuksia. Kunnes tulimme siihen rantaan ja onneksi me huomasimme siinä veneitä, niitä oli riittämiin, siinä oli Pappilan puolustajat tulleet tälle puolelle ja me nopeasti veneisiin. Minä sanoin, että vähän liiankin nopeasti toisia hyppäsi 6-7. Minä ei yhtään enempää kuin 4-5 korkeintaan veneeseen, että kyllä näitä riittää tässä. Ja se lähtö tapahtuu, siinä on sellainen satamavalli, siis korkea penker. Me pääsimme siitä aivan reippaasti irtaantumaan. Ja siinä oli sitten huonoja aerojakin, eräs Elomaan Toivo tempas heti airon poikki. Mä oltiin 10 metriä. Se ei auttanut muu kuin palata takaisin, ottaa ei airo toisesta veneestä. Ja taas kiivas soutu. Ja koko ajan jokainen, joka vesillä on, tietää, että varmasti kohta sataa luotia. Että kuinka kauaksi me päästään sitä lahtea. Ja oli aika navakka tuuli. Oikein vaahtopäissä siis lainehti tämä Viipurilahti etelään sieltä Uuran suunnasta. Me vastatuulla vedetään sitä Pappilanniemen rantaa. Siinä oli aivan rannan suunnassa sellainen tiheä kaislikko. Se olisi ollut meidän viimeinen karkaamisen kaislikkoon veneenemme, jos olisi mahdollisesti hätä tullut. Mutta meillä ei ollut hätää. Me pääsimme ehkä 100-200 metriä, kunnes meidät huomattiin sieltä kaupungilta. No silloin alkoi satamaan piiskatykillä ja mitä mahdollisesti, eihän sinne konekiväärillä yltyneet eikä kiväärillä ja ranatin heittimillä.
Mutta jokainenhan tietää, miten aaltoilevassa vedessä ammukset uppoavat siihen, ja niin kävi, että me ainoastaan kastuimme, levitimme mukavaan parveen, ettei ollut monta vettä läheltä, mutta vettä tuli. Granaatin heittimä, kun tulee viereen, siitä tulee aika vatsa silmaan. Ja me kastumme siellä, niin jatkoimme soutua, kunnes pääsimme ehkä puolisen kilometriä siinä rannan suojassa, ja nämä lopettivat ampumisen ja eivät häirineet tämän enempää meitä. Ajattelivat, että kyllä ne menevät karkuun. Me menimme Pappilan niemeen, maihin oli kova jano, ja ajateltiin siinä oli talo, että mennäänpäs tuonne kaivolle juomaan, koska huomasimme, että se katsovat turhaksi meillä enää ahdistaa. Me pääsimme sinne. Oltiin ehkä 15 minuuttia, vedettiin veneet rantaa, laskettiin se ammusten tuoma vesi veneestä pois. Ja eräs huvittava seikka sattui tässä veden. Eihän me tiedä, että meriveneissä on niin sanottu kalasumppu keskellä venettä. Siis soutaja oli ainoastaan soutaessa pystyssä, toiset makuulla kaikki, että maali olisi mahdollisimman pieni. Ja siellä oli vesiasti ja tästä me komensin erään pojan pistelemään vettä sieltä sumpusta pois, että vene kevyemmin kulkisi. Mutta tässä olikin pohja auki, vesi pysyi aivan samassa, kunnes tämä poika sanoi, että turhaa työtähän minä tiedän, vesihän tulee sitä mukaan lisää. Ja niin tietenkin tulikin, ja se vesi siitä vähentynyt. Ja me päästiin siis aivan tappioitta. Kokonaan ei kukaan haavoittunutkaan meidän joukkueesta tästä matkasta. Kaikki tulivat ehjänä sinne rantaan, siis tosi vihollisen puolella vielä Pappilanniemessä. Ja se oli meidän pelastuksemme. Se näkyy historiassa, miksi siellä ei ollutkaan ketään siellä Pappilanniemessä, koska kerran sitä tietä tulevat eivät olleet siis kannaksen tietä, eli rantatietä. Ne eivät olleet ehtineetkään Pappilanniemeen saakka. Se oli aivan tyhjä silloin venäläisistä, niin kuin meikäläisistä. Me siinä tyhjentiin veneet ja huohtimme vähän ja sitten suuntasimme matkamme sinne Poikkilahden oli illan suu, sitten järvi jo tyyntikin ja me soitelimme kaikessa rauhassa, ei meitä häiritty. Mutta sitten alkoi siellä järvellä taas suru siitä, että me saamme omiltamme varmasti tuliryöpyn niskaamme, kun me tulemme, sillä sehän oli tieto jo, kun Viipuri oli menetetty, että eihän siellä meikäläisiä enää niin isolla joukolla tule, kun me 5 venettäköhän meitä oli täysissä, siis tavallisessa lastissa. No me koettiin herättää näiden huomiota. Ne sattumat olivat siis vapaaehtoisia, siis virolaisia vapaaehtoisia. Eihän ne suomea ymmärtäneet. Ja me saimme muutamia konepistolisarjoja ja siitä rannalta ja me koimme kaikin huomioin saada heidät huomaamaan, että omia me olemme. Ja varovasti menimme ja niin me pääsimme siihen aivan vesirajaa, kunnes ne uskoivat, että omiahan siinä olikin. Ja minut otettiin sinne puhutteluun, pataljoonan puhutteluun, ja minä sitten selitin, mikä oli tilanne. Hekään eivät siinä vaiheessa tienneet, että onko se tosiaan Viipuri jo ollut pakko luovuttaa. Ja minä kerron kaiken sen, mitä minä tiesin siinä, ja pitkäänhän siinä tarinoitiin. Nyt on sillä tavalla, että tästä Viipurista on paljon puhuttu sitä sun tätä. Ja sehän on tietysti tapaus, johonka murhemielin palaa monestakin syystä. On vaikea sanoa, mitä sinä oikeastaan tapahtui ja minkä takia tapahtui niin. Mehän tiedämme, että Viipuri 20. päivän yhtäkkiä todettiin, että siellä on kaikki joukot vetäytymässä pois ja venäläiset ovat Viipurissa. Tässä tapahtui ensimmäisen kerran koko tämän kesän aikana, että viestiyhteydet pettivät. Totesimme vain yhtäkkiä 20. päivänä aamupäivällä, että minulle ilmoitettiin, että Viipurin ei saada yhteyttä, jolloin minä tietysti annoin viestikomentajalle käskyn ryhtyä järjestämään yhteyksiä, mutta siitä ei tullut mitään. Ja silloin tässä tilanteessa oli jonkun näköinen paha aavistus. Aina kun hiljaisuus tulee tuollaisessa tilanteessa, niin siinä tulee paha
aavistusta epäilyttävää jotakin on nyt tapahtumassa. Emme tienneet mitä. Millä tavalla tieto tästä sitten teille tuli? No ensinnäkin, kun teknisiä viestiyhteyksiä emme saaneet toimimaan, kerran pääsimme hyvin huonosti kuuluvuuteen muistaakseni Mikkelin kautta, tai oliko se Helsingin kautta puhelimella. Mutta se oli niin huono, että me emme saaneet selvää, mitä siellä puhuttiin. Niin silloin minä, ja se oli aamupäivällä 20. päivä, lähetin majuri Kotiahon autolla Viipuriin ottamaan selvää, että nyt on jotakin kummallista. Hän palasi muistaakseni joskus siinä puolen päivän seutuvilla takaisin ja kertoi hyvin murheellisia asioita. Hän sanoi minulle, että siellä on tässä päätien suunnassa Ristimäen hautuumaan luona olevan Vatalan komentajan. Hän tapaisi prikaatin komentopaikassa Punaisen lähteen torin laidassa. Pää käsien varassa, täysin masentuneena ja toivottomana, vain mumiseva, että ei tästä tule mitään, ei tästä tule mitään. Ilmoitin tämän kenraali Laatikaiselle, että nyt täytyy äkkiä siellä vaihtaa miestä, saada tämä masentunut pataljoonankomentaja pois ja hänen tilalleen reipas mies. Oli muuten merkillistä, että juuri muualta tullut prikaatin joukossa saattoi tämmöistä olla. Meistä silloin tuntui se ihmeeltä. En muista, kuka sinne määrättiin, mutta siihen meni aika, kun asia voitiin järjestää. Eihän meillä upseerita ollut, niin kuin tuossa saattaisi vielä tavallista parempi mies, niin vai ottaa. Ja edelleenkä siellä ei mitään tietoja ei kuulunut, kunnes sitten jostain kautta, en muista mistä, yhtäkkiä vai tuli tuollainen epämääräinen tieto, että venäläiset ovat Viipurissa. Muistan hyvin, kun minä sanoin, että se ei voi olla totta. Eihän silloin mitään tapahtunutkaan. Ja toinen tieto tuli, että venäläiset ovat jo Viipurin luoteispuolella olevan Kivisalmen rannalla vastapäätä meidän siellä olevia joukkoja, jotka olivat reservissa. Siellä eivät edes missään, eihän siellä takana olleet puolustusasemissa. Silloin minä sitten jostain ihmeen kautta lopulta, jaa, se oli sen divisionan komentaja Evisi Savojousilta muistaakseni, hänen sai yhteyden ja hän vahvisti, että nyt täällä ollaan nokikkain ja venäläisten kanssa ja venäläiset on Viipurissa. Se oli meille aivan käsittämätön juttu, me emme yksinkertaisesti voineet ymmärtää, mitä oli tapahtunut. Järkyttävintä, tämä oli suoranainen järkytys meille, tietysti tästä ilmoitti heti päämajaan ja heti ryhdyttiin kiireisiin toimenpiteisiin, etteivät venäläiset pääse Kivisillan yli, sen salmen yli, sitten sanoisin kuin mantereen puolelle, josta suora tie lähtee Helsinkiin. Siellä oli Evesi Savonjosen divisiona, puhuin hänen kanssa tämän tehtävän suorittamista. Sitten näin kului se päivä, vähitellen ruvettiin tietoja saamaan ja täytyy uskoa, että siellä on venäläiset Viipurissa. Ja lopullinen vahvistus tuli silloin, kun 20. prikaatin komentaja Evesi Kemppi tuli täysin murtuneena, ilmestyi meidän esikuntaan. Hän oli aivan pois tolalta, joka minä hyvin ymmärrän. Tuo nuhteeton, kaikin puolin velvollisen tuntunut ja kova hervoinen mies oli aivan pois tasapainosta. Hän vain sanoi, että älkää tuomitko minua. Hän ei sunkaan tarkoittaa mitään juriista tuomitsemista, vaan moraalista. Ja kenraali Laatikainen käski hänesti vain lähtemään ja sanoi, mitä voin tehdä prikaatissa luoksi, jota kohottiin. Nyt perästäpäin hän asiaa on tutkittu paljon. Evesi Kemppihän joutui sotaan oikeetenkin, jossa sitä on tutkittu. Ja on vaikea sanoa, mitä silloin tapahtui, mitä ei ole tapahtunut, mutta minulla on sellainen käsitys ja uskon, että se on täysin paikkansa pitävä, että niin, tätä asiaa on, siinä on montakin asiaa, jotka vaikutti, mutta eräs oli se, että kannaksen tästä peräytymistaistelusta, kun paljon tuli näitä niistuhiippareita, oli levinnyt jo kotiseudulle ja myöskin 20. prikaatiin sen matkalla ollessa aivan kauhukuvauksia kannaksen taistelusta, kuinka siellä on niin ylivoimainen vihollinen vastassa, että niille ei voida yhtään mitään. Minä olen täysin varma siitä ja minulla on siitä myöskin todisteita, että todellakin tämmöinen
tämmöinen tartunta niin sanoksi oli tapahtunut ainakin erääseen osaan ja nimenomaan tähän pataljonaan, joka sitten joutui tähän kaikkien vaimolle paikalle. Tässähän on vielä olemassa eräs kysymys, joka ei tässä tapauksessa taida olla mikään erilliskysymyskään, tuo tykistön ammusten puuttuminen. Niin. Millä tavalla esikunta oli tietoinen siitä? Minä aionkin juuri siihen tulla, niin kun minä sanoin, että tähän on monia syitä ja eikä kaikkeen voi puuttuakaan, mutta muutamiin tärkeimpiin. Eräs oli tämä psykologinen tekijä. Siellä oli tämmöinen masennuksen Basili jo mennyt ja nimenomaan yhden patannan komentaja. Muut minun tietääkseni olivat erittäin reippaita. Niin, tämä tykistö on paljon kiistetty tykiammus kysymys onkin luku erikseen. Nyt me, kun meille ilmoitettiin, että 20. prikaati tulee Viipuria puolustamaan, niin me ilman muuta edellytimme, että prikaatilla on mukana vahvuuksien mukaiset tuliannokset kaikille asioille. Ja prikaati toisaalta luotti siihen, että heille on odottamassa. Niin, minulle on perästäpää kerrottu. Mutta me läksimme siitä, josta ilman muuta täytyy lähteä ammattimiehen, että jokaisella joukolla on säädetyn mukaiset tuliannokset mukana, jolla se pystyy siis lyhyen ajan käymään taistelua. Mutta sitten hän todettiin, että prikaatilla ei ollutkaan. Oliko kuljetuksessa tapahtunut joku sekaannus tai väärin kuormauksessa virhe, sitä minä en tiedä. Ja näin ollen prikaati joutui onnettomuudekseen toteamaan, että sillä ei ole ammuksia eikä sillä ole siellä Viipurissa varattu ammuksia. Millä tavalla sitten näiden hankinta onnistui? Se onnistui vähän huonon puoleesti. Ne menivät rautakorven kenttämakasiini hakemaan, jossa oli suuret varastot, mutta nyt meillä oli ainakin yksi kenttämakasiini ja yksi ammusjuna ilmapommituksessa mennyt ilmaan, ja vaikka ammuksia hyökkäyksen alkaessa olikin aika runsaasti, niin alkoi jo häämöttää ammuspula, ja tästä tietysti lähinnä johtui, että tykistökomentaja, nehän oli hänen peukolla alla, katsoi olensa välttämättömäksi ryhtyä säännöstelemään ammuksin jakelua. Ja tilanne kehittyi Viipurissa niin nopeasti, että hän ilmeisesti ei ollut kärryllä, että kun tultiin näitä ammuksia hakemaan, niin siinä on väitetty ollen tuollaista byrokratiaa. Minä en tunne asiaa tarkemmin, sen tee minun alani suoranaisesti kuulun. Mutta tosiasia on se, että sieltä ei saatu ammuksia. Lienevät lopulta sitten väkisin ottaneet, mutta silloin jo katastrofi oli tapahtunut. Tiesittekö te tämän, sanotaan vaikka byrokratiaksi, tätä silloin jo, että sieltä ei saatu näitä ammuksia? Minä tiesin sen, että tykistökomentajan oli armeijakunnan komentajan suostumuksella ollut pakko ryhtyä säännöstelemään ammuskulutusta tai ammuksien jakamista, mutta sitä minä en tiennyt silloin vasta perästä päin, että Viipuriin niitä ei oltu saatu. Mutta minä vielä jatkasin tämän Viipurin menetystä, siitä voisi puhua vaikka kuinka paljon. Minä vain muistuttaisin mieliin erään asian, jota minun tietääkseni on aivan liian vähän käsitelty. Meillä talvisodassa samoissa asemissa taisteli kokonainen divisiona. Ja sillä oli täysi työ torjua vihosen hyökkäykset. Tosin tämä divisiona oli niin kuin kaikki joukot talvisodan loppuvaiheessa väsynyt ja ammuksia oli vähän. Nyt sama suurin piirtein samalle lohkolle joutui tämä yksi prikaati, joka on vähän enemmän kuin yksi kolmasosa divisioonaa. Ja kun ottaa huomioon sitten tämä psykologinen masennustila, psyykkinen masennustila, ammuksien puuttuminen, joka on täytynyt myöskin vaikuttaa järkyttävästi, niin loppujen lopuksi ei niin suuri ihme ole, että tapahtui mitä tapahtui, niin valitettaa kun se olikin.